meillä on käynyt sillä tavalla, että saimme tämmöisen kiinnostuksen ilmaisu pyytämme alustavia tarjouksia ja olemme keskeyttäneet hankkeen, koska joko ehdotetut ehdokkaat eivät mahdu meidän budjetoituun rahoitukseen tai sitten eivät täytä minimitavoitteita, näin kävi näiden kahden ehdokkaan osalta. Ja nyt on jatkossa tarkasteltava muita vaihtoehtoja saada tämä suorituskyky ilmavoimissa jatkumaan vuodesta 2017 eteenpäin. Voi olla, että joudumme Vinkan kanssa vuodesta kahteen jatkamaan koulutusta. Tämä tarkoittaa varaosariittävyyden varmistamista ja rakenteellisesti Vinka kyllä nuo vuodet vielä kestää. Sillä välin on katsottava mahdollisesti käytettyjen koneiden vaihtoehtoa, missä tarkoituksessa olemmekin olleet eri maihin yhteyksissä. Ja sitten toissijaisena ja hankalampana mahdollisesti tämmöisen niin sanotun tyyppihyväksymättömän, eli koneen, jota ei ole sertifioitu tällaiseen sotilaslentokoulutustoimintaan, sellaisen koneen itse sertifioimista sitten tarvittaessa, mikä on kyllä kustannuksiltaan meille kallis vaihtoehto. Patrialta ei ole vastaanotettu tähän konetyyppiin liittyen tarjosta.